Eli nyt mulla olisi haastateltavana sinisten politiikko ja työministeri Jari Lindström. Miten päivä on alkanut tänään täällä eduskunnassa? No päivä on alkanut vähän muualla kuin eduskunnassa, alkoi tuolla ministeriössä, että meillä oli siellä tuommoinen 1,5 tunnin kotouttamiseen liittyvä taustatilaisuus toimittajille. Että semmoista on ollut tämä aamupäivä. Mun ensimmäinen kysymys olisi, että monet mun kaverista on ymmärtänyt aktiivimallin väärin. Eli monet heistä luulee, että aktiivimalli on työttömille, jotka ei halua töitä, vaikka todellisuudessa näin ei ole. Voisitko kertoa nuorille yksinkertaisesti, mitä aktiivimalli tarkoittaa? Yksinkertaista se tarkoittaa sitä, että me koitetaan kannustaa ihmisiä siihen, että hakisivat myös niitä lyhyitä työsuhteita. Ja niiden lyhyiden työsuhteiden avulla saisi jalkaa oven väliin ja pääsisi ehkä sitten pitempiin työsuhteisiin käsiksi. Siitä siinä yksinkertaistaan on kysymys. Ja miksi työttömän vähäiseltä työttömyysturvasta otetaan 4,65%, vaikka hän olisi hakenut moniin eri työpaikkoihin ja näyttänyt omaa aktiivisuuttaan? No, tämä on tietysti ymmärrettävästi sellainen asia, josta moni kritisoi, ja tämä on se tavallaan se keppi, mikä liittyy tähän, ja sillä koitetaan kannustaa siihen, että ihmiset on aktiivisia. Se on ihan totta, että ihmisen pitää pystyä siellä omalla toiminnallaan vaikuttamaan siihen, että hänelle ei tule tätä sanktiota, ja nyt meidän tehtävä on sitten korjata tätä esitystä niin paljon kuin ikinä pystytään, että meillä on tarjolla niitä palveluja, jotka on sitten sen aktiivimallin piirissä. Ja se on työ- ja elinkeinoministeriön tehtävä hoitaa ne kuntoon. Kiitos haastattelusta.